mulla oli mahdollisuus harrastaa miehen kanssa seksiä. Ja tota, sama on nyt ollut vuoden juomatta. Mä haluan nyt korostaa, että tää juttu ei ole nyt sillä lailla, että onpa hauskaa, kun joku on homo tai jotain. Ei siis, ei homous ole. Tai siis onhan homous hauskaa. Mä oon ikinä nähnyt, että niinku kaksi homoa on sillä että vittu, tää on ihan perseestä. Ei. Niin. Mulla on siis yksi kaveri. Siis mulla on yksi kaveri. Semmoinen Kari, sillä menee kyllä ehkä vähän huonommin kuin mulla, koska mä oon sen ainoa kaveri. Ja tota, me oltiin hänen kanssaan juomassa kaljaa. Ja tota, kesken sen kaljan juonnin hän suutelee minua. Ja mä oon sillä lailla, että vihjaaksä jotain. Ja sit se on sillä lailla, että joo, että mä haluaisin panna sun kanssa. Ja mä oon sillä lailla, että okei, nyt lähti koko kaappi tästä. Ja tää oli eka kerta mun elämässä, kun mä harkitsin tätä asiaa, koska se oli hyvännäköinen jätkä. Et yleensä jos mua yrittää joku iskee, niin se on semmoinen, että se karvapersen rahtari, joka heittää mut jossain motarin levikkeellä ulos ja on sillä lailla, että ei nää kyydit ole ilmaisia. Ja, niin kuin. Mut niin kuin, se olisi ollut niin kuin semmoista laatuhomoilua, tiedätkö? Ei mitään semmoista kempelehomoilua, mistä tulee tiedätkö, joku Juha Sipilä ja vetää Suomen työttömiä perseeseen. Ja on sillä, tää on aktiivimalli! 18 tuntia kuussa!